Oikein mukavaa sunnuntaita. Eilen piti jo tulla mun tuo siirtovideo. Sitä ei tullut. Syynä tässä näkyvä tilanne. Sama jatkuu tänään. Transfermarkt toimii silloin tällöin. Ja todella huonosti. Joten nyt se taas toimii. Nyt mä haen täältä esimerkiksi Evertonin. No nyt se toimi hetkellisesti. Ja näin. No niin, nyt se pelitti. Mutta yleisesti niin tämmönen on tilanne. Sen takia video ei tule vielä tänäänkään. Toivottavasti huomenna saadaan Transfermarkt toimii tai illalla. Niin saadaan ehkä jotain. Tänään kuitenkin illalla tulee vielä tosta Manu Arsenal-pelistä live-seurantavideo tänne YouTubeen. Ensi haistelut siihen, sitten matsin jälkeen loppuhaistelut. Jos kiinnostaa itse live, niin 18.30 alkaa matsi Twitchissä, joten noin 18.00 aloitellaan Twitch-liveä tänään. Mutta valitettavasti tästä siirroista nyt ei tule. Mulla on lapulla kyllä mitkä mun mielestä on parhaat onnistujat ja parhaat epäonnistujat, mutta mä haluan aina varmistaa kaikki tiedot. Tiedot Transfermarketin kautta, niin nyt siinä videon tekemisessä kestäisi niin järjettömän kauan, että en näe sille järkeä. Pahoittelut, mutta huomenna sitten toivottavasti Transfermarket toimii toivotulla tavalla, niin saadaan video ulos.